Ei auta rakkaus, kun tyhmyys on vallallaan, se onnen vie. Kun suostuta ei joustamaan ja usein on tarinoilla loppu niin julma. Ollaan Tampereen Työväenteatterin päälavalla. Ja mulla on täällä kaksi Matilda-musikaalin tähtinäyttelijää. Tenta taas vähän. Miltä tuntuu esiintyä sadoille ihmisille tällä isolla päälavalla? No siis aluksi oli tosi jännittävää, kun tiesi, että tää tulee ihan täyteen tää sali, niin kuin monissa näytöksissä. Mut sit siihen jotenkin oppi ihan parin esityksen jälkeen niin kuin tottuun. Jännittävältä vähän, mut ei se sit oo, kun on tottunut, niin kuin Alma sanoi. Kyseessä on tosi iso tuotanto, jossa on paljon näyttelijöitä ja muita alan ammattilaisia, niin miten tällaista suurta esitystä oikein harjoitellaan? Tänne tullaan monta kertaa viikossa. Sitten me harjoitellaan tansseja ja lauluja. Aluksi oli semmoista Matilda-koulua, eli me lapset, jotka oltiin tähän päästy, niin sai harjoitella niin kuin omassa niin kuin tutussa ilmapiirissä ja sitten saatiin tutustua toisiimme. Niin että kun totta kai täällä on niin paljon ammattinäyttelijöitä, niin niillä on totta kai enemmän kokemusta kuin meillä. Niin me niin kuin saatiin semmoisia perustaitoja, mitä me tarvitaan tässä. Näytelmä kestää yli 2,5 tuntia. Ja siihen aikaan mahtuu hirvittävän paljon vuorosanoja, lauluja. Niin miten te muistatte ne kaikki? No siis me ollaan harjoiteltu niitä 1,5 vuotta, niin kyllä ne jää mieleen yllättävän hyvin sitten, kun niitä vaan kertaa ja kertaa. Mitä tapahtuu, jos joku unohtaa omat vuorosanansa kesken esityksen? No täällä on semmoinen kuiskaaja, joka kuiskaa mikrofoniin sen sanan, joka on oikein. Onko koulu kärsinyt tästä harjoittelusta ja työnteosta? Meillähän oli semmoinen, että me oltiin 1,5 kuukautta kokonaan pois koulusta. Meillä oli semmoinen vaihe ja silloin me tehtiin kotoa käsin, mitä pystyttiin. Koulu on joustanut. Mites villalla? No, mun opettaja vaan lähettää ne läksyt ja ope on vaan joustanut. Siis se väri ei tietää voi minkälainen punainen muiden punainen on. Mikä tämän musikaalin sanoma on? Pienin voi olla niinku, mahtavin ja semmoinen niinku, tosi urhea. Et joskus on ihan oikeesti pakko olla tuhma. Vaikeanet, kun silloin mut vois luulla, et sehän kyllä.